Terve taas kaikille, se on Juho tässä näin uuden videon parissa. Ja tänään me tehdään toinen osa tähän sarjaan, jossa meikäläinen käsittelee erilaisia futisiirtoja. Tämän päivän aiheena meillä on muun muassa suomalaishyökkäjä erittäin kova vire, AS Rooma antoi valmentajalle potkut sekä erilaisia siirtohuhuja ja pari toteutunutta siirtoa sekä pari muuta uutista. Jos et ole vielä tilannut kanavaa tässä vaiheessa, niin se kannattaa ehdottomasti tehdä, niin et missaa näitä uusia osia tästä tai minun muista videoista. Mutta pitemmittä puheitta me lähdetään ensimmäisen uutisen pariin. Ja ensimmäisenä uutisena meillä on Suomen maajoukkue hyökkääjä Joel Pohjanpalo viimeisteli hattutempun Serie B-ottelussa Sampdoriaa vastaan. Pohjanpalo edustama Venetsia voitti ottelu 5-3 ja Pohjanpalo viimeisteli joukkueensa 3 ensimmäistä maalia. Näillä maaleilla Pohjanpalo nousi Serie B maalitilastossa 4. Pohjanpalo on tehnyt nyt 16 ottelussa 8 maalia. Pohjanpalo liittyi Venetsiaan kesällä 2022 ja debyyttikausi oli aivan mahtava. Pohjanpalo viimeisteli 19 maalia ja tällä irtosi Serie B:n maalitilaston kakkospaikka. Vielä on pikkusen matkaa tähän debyyttikauteen, mutta jos jolle saa hyvää vireen päälle kevääksi, niin kaikki on mahdollista. Toivotaan, että näin käy. AS Rooma on antanut potkut päävalmentajalle Jose Mourinholle. Mourinho liittyi Roomaan kesällä 2021 saatuaan potkut Tottenhamista keväällä. Mourinho kerkisi valmentaa AS Roomaa 138 otteluajan, jossa tuli 68 voittoa ja 40 tappioa. Pistekeskiarvo oli siis 1,7. Tällä kaudella Roomalla on ollut ajoittaa aika suuria hankaluuksia. He ovat Serie A:ssa vasta 9. ja UEFA Eurooppa-liigassa jäivät lohkonsa 2, jonka takia joutuvat pelaamaan vähän kovempaa vastustajaa vastaan, sillä seuraavaksi tulee vastassa Feyenoord. Kovin saavutus, minkä Mourinho sai Rooman peräsimessä, oli konferenssiliigan voitto kaudella 21-22. Mourinho on todellinen valmentajalegenda. Hän on valmentanut aikaisemmin muun muassa Tottenhamia, Manchester Unitedia, Chelsea, Real Madridia sekä Interia. Kovimpina saavutuksena voidaan pitää 2 UCL-voittoa, 3 Valioliigaa sekä 2 Serie A-mestaruutta. Mourinho on todellinen valmentajalegenda, niin kuin sanoin, eli uskon, että työpaikka on tarjolla, mutta vielä ei ole julkaistu mitään tietoa, minne olisi mahdollisesti menossa seuraavaksi, joten jäädään sitä odottamaan innolla. Mourinhon korvaaja on kuitenkin jo selvillä. Hänen paikkansa ottaa AS Rooma seuralegenda Daniele De Rossi, joka edusti AS Roomaa peräti 616 ottelun verran. Parhaimpana meritteinä on 2 Italian Cupin voittoa. De Rossi lopetti pelaajauransa kesällä 2020. Valmentajana hän on ollut muun muassa Italian maajoukkueessa teknisenä valmentajana sekä kaudella 22-23 hän valmensi Spalia 17 ottelun verran. Valmentajana hänellä ei ole kovinkaan paljon siis kokemusta, mutta AS Rooma on tuttu seura, joten edellytykset siihen, että festi onnistuu, ovat olemassa. Toivotaan, että näin käy. Sitten päästäänkin parin siirtohuun pariin, nimittäin Nordi Mukielea huutaa vahvasti lainalle PSG:stä Bayern Müncheniin. Mukiele on 26-vuotias oikealaita puolustaja kautta toppari. Hän siirtyi PSG:hen Leipzigistä kesällä 2022 12 miljoonalla eurolla, joten Bundesliga on hänelle hyvinkin tuttu. Asiasta twiittasi Fabrizio Romano. Lisäksi Jordan Hendersonia huutaan takaisin Eurooppaan. Henderson siirtyi Liverpoolista, jossa toimi monen kauden ajan myös seuran kapteenina. Kesällä 2023 Saudi-Arabiaan El Al-Ettifaqin joukkueeseen hieman kohun saattelemana, sillä Henderson tunnetaan tasa-arvon ja ihmisarvojen puolesta puhujana ja tämä hänen siirto leimattiin vähän pahalla, kun hän siirtyi Saudi-Arabiaan, jossa tunnetusti ihmisoikeudet eivät ole ehkä ihan parasta. Tässä varmasti iso syy oli rahaa, vaikka Henderson ei sitä itse myöntänytkään. Hendersonin perässä ovat muun muassa Ajax sekä Juventus. Tämä siirto on vielä hyvin epävarma, sillä
lähteestä riippuen. Fabrizio Romano ilmoitti, että on annettu vihreä valo, että Henderson saa poistua, mutta taas esimerkiksi Goal kirjoitti, että Ettifaq ei missään nimessä halua myydä ja estää Hendersonin siirron takaisin Eurooppaan. Mielenkiintoista nähdä, siirtyykö Henderson Eurooppaan ja tuoko tämä tämmöisen paluumuuttoaallon Saudi-Arabiasta takaisin Eurooppaan, sillä viime kesänä moni huippupelaaja siirtyi minun mielestä suoraan sanottuna rahan perässä Saudi-Arabiaan, joka ei minun mielestä ole mitenkään hyvä juttu jalkapallon kannalta, mutta siihenhän me emme voi vaikuttaa. Jäädään seuraamaan, miten näiden siirtohuujen kanssa käy, saadaanko jompikumpi molemmat maaliin asti ja minkälaisen on siirtosumma Hendersonilla, mikäli siirto tapahtuu. Sitten 2 varmistunutta siirtoa. Seurat eivät ole vielä virallisesti näitä varmistaneet, mutta Fabrizio Romano on viitannut, että nämä on varmoja siirtoja ja Fabrizioonhan me luotetaan. Eli Valetti Barco, syntynyt vuonna 2004, siirtyy Boca Juniorsista Brightoniin noin 10 miljoonan euron hintaan, joka oli hänen ulosostohintansa. Pelipaikaltaan Barco on vasen laita tai vasen laita puolustaja. Hän on pelannut Boca Juniorsissa 35 ottelua, jossa on tullut 1 maali ja 4 maalisyöttöä. Barco kirjoitti Brightonin kanssa sopimuksen kesään 2028 asti, jossa on myös vielä 1 vuoden jatko-optio. On mielenkiintoista nähdä, että mihinkä seuraan todennäköisesti joskus Brightonista siirtyy, sillä Brightonhan tunnetaan erittäin hyvänä nuorien pelaajien tämmöisenä kasvattajana ja edistäjänä heidän urallaan. Voimme siis olettaa, että Brighton käärii mukavat voittorahat myös Barcosta, mikäli sen jossain vaiheessa myyvät. Toinen argentinalainen huippulupaus, joka siirtyy Valioliigaan, on Claudio Echeverri. Hän on syntynyt vuonna 2006, eli todella nuori pelaaja, täytti juuri tammikuun 2. päivä 18 vuotta. Pelipaikaltaan hyökkäävä keskenttäpelaaja, edustaa River Platea, jossa on pelannut vasta edustusjoukkueessa 6 ottelun verran tällä kaudella. Manchester City ostaa Echeverrin 25 miljoonalla, mutta Echeverri pelaa River Plateissa vielä 1 kauden ajan ja tulee sitten vuonna 2025 Manchester City. Eli diili on vähän samanlainen kuin Julian Alvarezin kohdalla oli. Alvarez siirtyi Manchester City ja pelasi vielä 1 kauden River Plateissa. Me tiedämme, kuinka hyvä pelaaja Julian Alvarez on nykyään, joten todennäköisesti Echeverri on myös erittäin hyvä pelaaja, kunhan Cityin saapuu. 2 erittäin mielenkiintoista argentinalaislupausta, jota ehdottomasti kannattaa Valioliigassa seurata. Minä ainakin odotan innolla, että he kehittyvät ja pääsevät parasvaloihin. Toivotaan, että argentinalaisnuoret onnistuvat uudessa sarjoissa. Ja viimeisenä uutisena tässä jaksossa meillä on se, että Evertonia ja Nottingham Forestia uhkaa rangaistus Valioliigan voitto- ja kestävyyssääntöjen rikkomisesta. Tämä tarkoittaa sitä, että seurat ovat tehneet liikaa tappiota talousjaksolla vuodesta 2019 vuoteen 2022. Sääntöjen mukaan Valioliigaseura saa tehdä tällä ajanjaksolla tappioita 105 miljoonaa, joka tarkoittaa siis 35 miljoonaa kautta kohden. Mutta koska Forest pelasi 2 ensimmäistä kautta näistä mestaruussarjan puolella, heillä tämä sama raja on 61 miljoonaa. Mikäli seurat todetaan syylliseksi tähän rikkeeseen, josta tulos tulee kevään aikana, voi rangaistuksena olla pistemenetys tai sakkoja. Mikäli molemmat tai jompikumpi saa rangaistuksen ja se on pistemenetys, se voisi olla katastrofaalinen molemmille seuroille, sillä Evertonilla on vain 1 piste putoamisviivaan ja Forestillakin vain 4 pistettä, joten 10 pisteen erittäin suuri takaisku sarjapaikan säilyttämisen kannalta. Evertonhan tosiaan sai jo tällä kaudella 1 rangaistuksen saman säännön rikkomisesta. Heille tuomittiin silloin 10 pisteen rangaistus, joka toi heidät takaisin putoamistaisteluun. Jäämme seuraamaan, tuleeko tästä rangaistuksia näille seuroille. Siinä olikin tämän jakson kaikki uutiset. Jäähän todella innolla seuraamaan, miten AS Roomalla lähtee menemään uuden valmentajan kanssa. Tuleeko Everton ja Nottingham saamaan rangaistuksensa? Ja
toteutuuko nämä kaksi siirtohuua Mukiele Bayerniin ja Jordan Henderson tuonne Eurooppaan Ajaxiin tai Juventukseen. Mikäli tykkäsit videosta, muista painaa tykkään nappia. Muista tilata kanavani, et missaa näitä etkä muita minun videoita, ja muista painaa se kello siitä tilanapin vierestä, niin saat aina ilmoituksen, kun minulta tulee uusi video. Minulla ei ole tällä kertaa muuta. Kiitos kun katsoit videon. Se on Juho. Moi!